Musta olisi ehdottomasti pitänyt tulla meribiologi. Se oli tyyliin 5-vuotiaasta asti sellainen suuri haave, että biologia on aina ollut mun lempiaine koulussa. Biologia, maantieto, luonnontieteet ylipäänsä. Ja sitten tää mun täysin ihmeellinen fiksaatio veteen, mereen. Pikkupojasta lähtien tämmönen luonteenpiirre kuin empaattisuus on ollut mulla hirveän vahvasti läsnä. Eli mä tunnen, ainakin koen tuntevani hyvin vahvasti sen, mitä muut ihmiset käy läpi ja mitä ne tuntee. Muusikoksi siirtyminen tapahtui puolivahingossa joskus tuossa 8-19-vuotiaana. Siitä tarpeesta tuoda omia fiiliksiään jollain tavalla ulos. Piti jollain tavalla porata reikä päähän, että se kaasu pääsee siltä ulos. Ja huomasin, että biisiä tekemällä ja bändissä soittamalla se onnistuu kaikkein parhaiten. Mie en tykkää, että minun tituleerataan säveltäjäksi, sanottajaksi, muusikoksi, vaan se on se biisin tekijä on ehkä lähimpänä, mitä minä ihmisenä ja ammatissani olen. Että mä näen sen ennemminkin kokonaisuutena, että saan olla osana näin hienoa porukkaa. Ja olen saanut järjestettyä elämäni sillä tavalla, että saan tehdä rakastamani työtä täältä käsin, Kiteeltä käsin, että ei ole tarvinnut lähteä työn mukana minnekään muualle. Se, miten sen kaiken julkisuuden ja tietyn henkisen paineen, mitä tämä duuni tuo mukana, on kestänyt, on nimenomaan perhe, ystävät. Ne on säilynyt siltä yläasteajolta. Yksinkertaistetusti niin kirjoitti lehdet, mitä kirjoitti, niin nämä ihmiset ei koskaan jätä. Ja tämä paikka, missä nyt ollaan, ei koskaan jätä. Niihin voi aina luottaa. Kun oltiin yläasteella täällä tälläkin porukalla. Te olitte rokkareita, sulla oli pitkät tukat. Sulla oli justeripipo. Mulla oli justeripipo. Työt juoksi teidän perässä, tulitte rockistaroja, tulitte niinku se kuningasporukka ja meikäläinen oli semmonen nössö, joka... Vähän rauhallisempi. Rauhallisempi, hiljaisempi. Terosta piti tulla heavy muusikkoja. Entäs sinä? En tiedä varmaan, elinkatisvanki. Rulloluistelu ja lautailu sisätilassa ehdottomasti kielletty.